Terve! Ismo Laitala. Sä ootkin fiksu tyttö. Aha. Mä oon siis oikeessa. No niin varmaan. Eikö sulla ole mitään töitä tehtävänä? Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Onks Lasse Homo? On, ilman muuta. Eiku hitto. No eihän sitä voi tarkkaan tietää. No erottuupahan joukosta. Ei rouva. Mäkätät, komentelet, määräilet. Ai, kiitoksia. Todella viisas päätös teidän yläisyys. Höpisen. Höpö. Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Sopii yrittää. Ettes yhtään häpeä.